Ai, mitä sä helvetti? Huh, mikä päivä. Kato, Tanja, tuli tätä. Mun täytyy puhua sun kanssa siitä kurmeen juustosta. Oh, mistäs päin nyt tulee? Tyttö, tuli asiakkaita! Mm. Rähmäkäpälä on hyvä ja käy istumaan tuonne. No. Ja tänään meillä on ruokana luumukiisseliä Ismon salaisella nakkikastikkeella. Paraskin puhuma! Ja jälkiruoksi perunamuussia ja... Seppo! Kuulostaa ihan. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Mitä helvetti? Avaa! Ja nyt ulos täältä! No mitä mieltä sä oot mun ehdotuksesta? En ikinä. Mun mielestä sun kannattais kyllä suostua. Ja sitä paitsi omassa kodissa, niin mä saan tehdä ihan mitä mua huvittaa. Kyllä sä oot melkoinen sonni! Ensin tulee homo, ja sitten pervo. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Pakkaa tavaras heti! Me halutaan vain, että sulla on hyvä olla. Siis mulla ei ole aikomustakaan hyppiä enää makuuhuoneeseen. Mutta siinä mielessä mun asiat on ihan hyvin. Tästä taitaakin tulla meille oikea lemmenloma. Sä suostut! No en! Moi ku hieno! Hei, tän kunniaks me juodaan kyllä kakkukaa. Avaa! Sepolla vaan ei tarvitse olla kakkua. No mullapa on. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan.